Liikkuminen on hienoa, niin kuin Granlundkin katsotaan tämän nuoren taiturin. Näittekö minkä maalin kaveri iskee? Näittekö minkä maalin kaveri iskee? Ottaa mailan lapaansa kiekon ja venäläispelaajat katsovat kentällä, että herra jestas, mitä siellä tapahtui. Granlund ottaa kiekon, ottaa lätyn mailan lavalle ja tekee MM-historian yhden hienoimmista maaleista. Sinne lätty kiinni ja Konstantin Padulin katsoo, että taivas varjele mitä sieltä tulee. Sieltä tulee maali ja sen iskee Mikael Granlund vielä kerran. Ei voi kukaan muu väittää muuta kuin että on se sellainen häkki. On se sellainen häkki. Vielä sitä tutkitaan siellä, mutta siellähän se verkon perukoilla on mitä